moi! Moiks! Aloititko sä edes? Joo. No niin, meikäläinen on Maister Lanuri. Joo. Niin, joo. Joo, mä ainakin pelaan vähän tässä karnivalissa Ole pelaajalle. näitä juttuja. Anna maatila vanhaa. Ei hitsi. Ai joo, mä myin just mun jetpackin. Anna tuossa mistä. Terve. Joo. Ei Terve. Terve. Ei Tää on hitsin vaikeeta ilman jetpackia. Joo, mä en tuu. Vaikka tää on kyllä aika hyvä. Tai kun mä oon tottunut, että mulla on jetpacki. Joo, tosiaan. Carnival is open! Vitsin. Joo, voitin tän leijonan täältä näin. Tyhmä. Lukee, kasvata tonne alle kaikenlaisia siivejä. Okei, jos haluat. Saa donaa. Tää on ihan hitsin ärsyttävää, kun mulla on ollut. Vähän laitan diredyä. Nice. Sitten vähän backgroundia. On tossa. Sip, no tehkö vielä Ei kun niin, siitä tulee uuden täytänä. Noin. No hieno. Hei, noi backgroundit on nyt... Ei hitto. Mitä mä nyt voisin tehdä kun... Okei. Mm. Mä näen mun katsojille yhden homman. No mä... Tulkaa maahan Lana. Mutta lukee Excel. No niin, nyt mä menin tänne näin. Siis Lana tekee... Tosiaan tulkaa ostamaan hotellihuoneita. Kommentoikaa, onko liian kallis, koska... 2B. Luke, sä voit tulla tänne donaamaan. Vai mikä mä oon? Ai donaushommia, kun sä teet? Donaamaan. Mäkin voisin tehdä. Ui saakeli. Ai, MR Lana. Eli Mr. Lana. Oot sä minä? Minä olin naimisissa. Olit ainakin vähän aikaa sitten troll-videolla. Mitä vitsiä nyt? Täällä on menossa tämä donaus. Joten ei kannata. Joo, mä voin täällä uudelleen. Ja tämä ihme salaa. Ja mikä tämä nimi on? Tämä on Wizardstaffi. ihan... Oh. Mäkin voisin tehdä muuten donaushuoneen ja donausvideon, jos mä saan tänne tyyppejä. Tai siis mun maahan. Kato, silloin te olette täällä paikalla. Lanakin on täällä paikalla. Aina mikä maa muuten? Mä haluan tulla silleen auttaa sua. No tää on justiinsa tehty. Miksus. Terve miksus. Niinku silleen, että... Tai, no joo. Ups. Minkä ovelle? Me mainostaan. Okei. Ja vielä on. Öö, Tämä on Donate-huone. Ai toi, joo toi pelihuone, joo mä tiedän.
Mä oon joskus Lukee Donakko mulle. Häh? Donakko mulle. Oota, mä en muista miten. Annakko mulle kamaa? Niin droppaa. Okei. Mä kullaan. Oi, mene siihen pois siitä ovesta. No niin, droppaa kamaa. Ottakaa vähän, mä en oo vielä... Lukee se tää Donaa Mr. Lamurille. Suoli D. Mä annan täältä mulla. Mene Suomi D-hän, jos... Onko se edes... No onko se aika? No vaan, kamaa. Suomi V, se on hyvä. Tai nyt sitten Suomi G, jos ei tää. Kaveri, terve. Tulkaa maahan. MR Lana. MR Lana. Siellä kuvataan tubeen. Sanokaa, jos sinne tulee. Tulkaa maahan. MR Lana. Siellä kuvataan tubeen. Se vitsiä! Oota. Ei. Oo. Koska. Toi. On. MR Lana siellä. Kaveri. No vaan, kamaa. Mä. On. Oho. Mä vaan mainostan täällä. Jamaki. Niin, ja sitten olisi pitänyt laittaa väli. Tai kick. Ai mä? Niin. Miks? Mä donoon! Ai! Tyhmä. Miksus maksut Toi on suomalainen sitten. Ai. Jehu. No. Kick. Ottakaa hetki. Mä droppaan tämän. Mä otan täällä pompin ja ammun tavallaan jotain savua. No aivan sama. Sauvalla, niin. Nyt Savua ammun. te saat tulla kaikki. Oh, Lootsis. Miksi sä pääsit sinne kaikki? Tehdäänkö sellainen juttu, että tiedätkö sä, että laitetaan niin kuin hei, tonne ihme päätyyn, Ime päätyy, mitä vitsi? päätyyn joku tavara ja sitten sä niinku Mä. tähän YT ja sitten Aika aivan meitä sun tarvitsi. Se donoo! Ota takas. Ootteko Nyt mä nube? teen tolle ja sitten... Hei, tulkaa! Oota! Kaikki näistä on donannut paitsi toi. Onko? Miten ne donas? Mä kikkaan nää. Miksi? Miksi sä kikkasit mut?
Donate. Mutta Lana, mikä tai tupe-video? Ei, mä voin väärästä. No mitä se nyt? Mitä se nyt? Marjan paina. Saat 18 levulla. Se on aika mäsään. Mitä täällä oikeesti? Kuka täällä? Kuka sanoi? Minä. Ei lukee. Joku random tyyppi. Sanokaa nimi. Hei, mä käyn taas pyytäis tyyppejä. Suomi. Isi on paras paikka. Isi on paras paikka. Joku sanoo, että isi on paras paikka. Kuka sanoo? MR Lana. Nyt me mennään tästä labyrinttimaan. Tää on oikeastaan todella ärsyttävä ja kiva. Eli tässä pitää kertaa katsoa semmosia kylttejä, joita on tiettyjä. Ja niistä voi sitten löytää jotain hauskaa. No, Niin kuten kattokaa tätä. Ootas. No täällä on jossain mun mielestä. Mä oon kerran mennyt, mä tiedän salasanan, mutta mä tein nyt tämän oikein, koska mä katsoin sen tuolta. Minä pyydät tyyppejä tänne. mun pitää En mä nyt voi, ootas. Ykkönen on C, niin toisissa. Ja sitten E väärisuunta. Tai ei täällä ole enää mitään noista respawn. Tässä on noin jetpackit. Pääsin niillä tosta ylös. Sitten mennään alaspäin. Ykkönen on C. En mä muista. No niin, se tonne. Ei se ollutkaan. Se tuolla mitään. Ei täälläkään. Missä vitsissä ne on muuten? Vois tehdä itekin tällaisen labyrintin joskus. Nyt. Ei kun mä menin samaan paikkaan missä aikaisemmin. Ei mitään. Sun pitää nyt mennä mainostamaan. Muuten oot noba. No niin, mene jo. Oikeesti? Sä menet? Oi vittu. Johonkin maahan mainostamaan. Suomi V on hyvä ihan jees. MR Lana. Ei hitto. Oi vittu. Video loppu siihen. No joo. Oliko se MR Lana? Joo. Ja mä oon Suomi, koska me ei tajua. Tossa on suomalainen Alex. Mä tiedän kyllä missä on Final Door, eli siis. Ei hitto. Ei hitto. Mä en tiedä kun oota. Mä en oo löytänyt täältä nyt kuin yhden kirjaimen. Eli ykkönen on C, sitten pitäisi löytää se kakkonen. Toi on feikki, mä muistan. Ei! Kato. No hittolainen. Ei vittu. Löytyisiköhän täältä jotain nyt? Tuolla on jotain. Ei vitja. Mä en vaan tiedä miten tonne pääsee, mutta ei. Saiko tästä yhtään liitaa? Täällä oli yksi. Ei voi mä tiedä.
8 on 9. Miika, No, kyllä näitä vaan joku näyttää katsoa. ai mitä? Näitä videoita. Missä tiedät? Koska sun ekalla videolla on 6 näyttökertaa. No en mä tiedä. No. Sitten, onko siellä tilaaja paljon? No, 2 tilaajaa. Minä ja Luke varmaan. Joo. Joo, nyt mä menen tänne käymään. Ne tilaajat ei näy tossa. Ne ei näy tässä, mut sitten kun Joo, täällä. katsoo tosta. Niin, no niin. Niin joo. Joo, silloin kai näkynyt, koska ei ollut. Tänne on joku laittanut. Tää oli huono, tänne ei kanttinut mennä. Joo. Tästä tulee tämmönen labyrinttijakso. Tai tähän loppuun. Ei nyt. Missäköhän täällä on oikein niitä? Joo, tässä maassa kanttiin muuten sitten käydä. Suosittelen. Hei, oota, mä käyn tekemässä yhden homman. Tuolla ei ole mitään, eikö tuolla? Kun katsoo videota. Hei, nyt! Ei tuli fake. Fake. Ei, 2 on L, eli CL. C ja L. Me ollaan siis saatu nyt jo C ja L ja sitten 8 kirjain. Ei vittu, hui. Perhana. Ai, Roni tuli tänne. Mä käyn donaa sille vähän kamaa. Where's Fox? Nyt lagaa. Ei hitto. Ai, sieltä tuli reconnect. Ok, Roni tulee kohta meille. Kuulitko? Okei. Manniko nämä? Osa on siinä maassa. Jos mä lähden kotsaan. Oh. Sitten oli
ton näköistä. Mm. Se häkkäsi. Sillä on Sillä on ripperit oikeesti päällä. Onko? Oh. Heippa! Tos. Lopetan videon nyt. Sano moikka, Tube. No ei se sanonut.